Kitsas ylläpitää jatkuvasti taseerittelyä. Jos kirjaukset on heti alusta pitäen tehty huolellisesti, voi ohjelmasta koska tahansa tulostaa ajantasaisen taseerittelyn. Tasetilien asetuksista valitaan, kuinka laaja taseerittely laaditaan millekin tilille. Pankkitilistä tulostuu ainoastaan kokonaissaldo. Siellä olevaa rahaa ei kirjanpidossa jaeta omiksi erikseen. Ostoveloista ja myyntisaatavista tulostetaan avoimena olevat laskut ja niiden avoimet saldot, toisin sanoen jokainen lasku ja suoritus kohdistetaan laskun taseerälle, joiden saldo näytetään taseerittelyssä. Lainoista tulostetaan kaikkein laajin erittely, missä jokainen yksittäinen laina eli taseerä esitetään erikseen, ja tulosteessa esitetään saldojen lisäksi myös tilikauden aikana tapahtuneet muutokset. Taseerittely huomioidaan siis jo kirjausta tehdessä. Tässä toimitusjohtaja nostaa hieman lainaa kassasta. Nyt pitää muodostaa uusi taseerä, jota jatkossa käytetään toimitusjohtajan lainan seuraamiseen. Ja kun lainaa sitten aikanaan lyhennetään, kohdistetaan lainan lyhennys tälle samalle taseerälle. Vastaavasti, vaikkapa ostolaskun maksaminen kohdistetaan kyseisen ostolaskun taseerälle. Kun laskuja laaditaan kitsaalla ja maksuja tuodaan tiliotteilta, tekee kitsas automaattisesti nämä taseerien valinnat viitenumeroiden perusteella. Joskus taseerät eivät kuitenkaan ole kohdillaan ja asioita pitää vähän selvitellä. Kitsaassa on taseerien selvittelyyn oma työkalunsa, joka löytyy taseerittelyn välilehdeltä. Isolla näytöllä kannattaa avata sekä tuloste että selvittelytyökalu ja lähteä tulosteen pohjalta tutkimaan niitä tilejä, jotka eivät ole kohdillaan. Heti ensimmäisen punaisen pallon kohdalla näkyy, että meillä on vielä tilioimattomia vientejä. Näitä voi syntyä vaikkapa tilitapahtumia tuotaessa, kun automaattinen kohdennus ei onnistu. Avataan kyseinen tosite muokattavaksi ja tehdään sille tilioinnit. Keltainen pallo paljastaa tilin, jonne on kirjattu vientejä ilman, että taseerää on valittu. Näyttää siltä, että ostolasku on syötetty ilman taseerää ja samalla tavalla on menetelty, kun lasku on sitten maksettu tililtä. Valitaan nämä kaksi vientiä ja tehdään niistä oma taseeränsä. Sitten kohdistetaan vielä tämä maksu oikealle laskulle. Nyt jäljelle jää vielä yksi avoin lasku. Tehdään siitäkin oma taseeränsä, jolloin tilille ei jää enää erittelemättömiä vientejä ja pallo muuttuu vihreäksi.